Hei! Tässä videossa katsomme muutamia laskuesimerkkejä lämpöenergiasta. Video on tarkoitettu peruskoululaisille. Ensimmäisessä esimerkissä meidän pitäisi laskea, kuinka paljon lämpöenergiaa tarvitaan, kun 100 litraa vettä lämmitetään 20-asteisesta 60-asteiseksi. Kuten aina fysiikan laskuissa on hyödyllistä kirjoittaa aluksi ylös kaikki se, mitä tiedetään, ja sitten toisaalta se, mitä kysytään. No, koska kyse on vedestä, niin taulukkotietona tai netistä selviää, että veden ominaislämpökapasiteetti C on 4,19 kilojoulea kilogramma celsiusta kohden. Tämä tarkoittaa sitä, että kun 1 kilogramma vettä lämpiää 1 celsiusasteen, niin siihen kuluu 4,19 kilojoulea lämpöenergiaa. Veden massa on 100 kilogrammaa. Se johtuu siitä, että vettä on 100 litraa ja tiedämmehän 1 litran painaman 1 kilogramman, jolloin 100 litraa painaa 100 kilogrammaa. Lämpötilan muutos delta T on 40 asteista, sillä kun voimme tarkasti, niin vesi lämmitetään 20 asteisesta 60 asteiseksi, joten lämpötilojen erotus on 40 astetta. Tämä siis delta tarkoittaa lämpötilojen muutosta. Ja meiltä kysytään tässä, kuinka paljon lämpöenergiaa tarvitaan, eli energia E on kysymys. Ja nythän meillä on valmis kaava sille lämpöenergialle, eli se on ominaislämpökapasiteetti C kertaa massa kertaa lämpötilan muutos. Joten siihen sitten vaan sijoitetaan suoraan kaavaan nuo arvot ja saadaan, että lämpöenergia E on 4,19 kilojoulea kilogramma celsiusta kertaa 100 kilogrammaa kertaa 40 celsiusta. Ja vastauksena saadaan kilojouleja, koska tämä ominaislämpökapasiteetti on ilmoitettu kilojouleja per kilogramma celsiusta kohden. Kilogrammat ja celsiukset supistuvat pois ja vastaus on 16 760 kilojoulea. Esimerkki 2. Meillä on tiilistä vuorattu takka, jonka massa on 800 kilogrammaa. Kysytään, kuinka paljon lämpöenergiaa se luovuttaa jäähtyessään 20 celsiusastetta. Ja tiilen ominaislämpökapasiteetti on tuo, mikä tuossa on 0,8 kilojoulea per kilogramma celsius. Tämäkin löytyy sieltä taulukosta tai kirjan takaa. No, nyt jälleen kirjataan ylös, mitä tiedetään. Eli tiedetään ominaislämpökapasiteetti, tiedetään takan massa, ja tiedetään, että sen lämpötila tippuu 20 astetta, eli lämpötilan muutos on 20 celsiusasta. Jälleen kysytään energiaa E. Ja kuten olemme oppineet, niin kun kappale lämpiää, niin siihen varastoituu lämpöenergiaa, ja kun se jäähtyy, niin se vapauttaa lämpöenergiaa. Joten se luovutetun lämpöenergian määrä E lasketaan tällä ihan samalla kaavalla kuin äskenkin, jolloin saadaan, että se lämpöenergia E on jälleen se ominaislämpökapasiteetti kertaa kappaleen massa kertaa lämpötilan muutos delta T, ja sijoitetaan nämä lukuarvot paikalleen ja saadaan, että se luovuttaa sitä lämpöenergiaa takka 12 800 kilojoulea. Esimerkissä 3 kysytään, että kuinka monta astetta 20 kilogramman painoinen rautaharkko lämpiää, kun siihen siirtyy 100 kilojoulea lämpöä. Jälleen aloitetaan siitä, että kirjataan ylös, mitä tiedämme. Tiedämme nyt, että siihen on siirtynyt 100 kilojoulea lämpöenergiaa, eli energia E on 100 kilojoulea. Sitten ominaislämpökapasiteetti C on raudalle 0,45 kilojoulea kilogramma celsiusta kohden. Tämä löytyy jälleen taulukosta tai vaikkapa. Ja rautaharkon massa on annettu, että se on 20 kilogrammaa. Ja tällä kertaa meiltä kysytäänkin, että kuinka monta astetta se lämpiää, eli meiltä kysytään lämpötilan muutosta delta T. Se on meidän kysymys. Ja jälleen se, mistä lähdemme liikkeelle, on tämä lämpöenergian kaava. E on yhtä kuin C kertaa M kertaa delta T. Mutta nyt me emme laskekaan tätä lämpöenergiaa E, vaan meidän tulee tämä yhtälö ratkaistakin tuon lämpötilan muutoksen delta T suhteen. Ja
Aluksi voi olla helpompaa kirjoittaa se toisinpäin se yhtälö, eli käyttää tuota yhtäsuuruusmerkin identtisyyttä hyväksi, eli kirjoittaakin niin päin, että C kertaa M kertaa delta T on energia E. Ja tämä suure yhtälö siis tulee ratkaista tuon lämpötilan muutoksen delta T-suhteen, jolloin huomaamme, että kun jaamme molemmat puolet sen kertoimilla, eli tuolla C kertaa M, niin tänne vasemmalle puolelle jää vain delta T, ja oikealle puolelle saadaan, että se on tuo energia E, jaettuna tuolla ominaislämpökapasiteetti C kertaa massa M. Ja nyt sijoitetaan lukuarvot sitten paikalleen, niin saadaan, että lämpötilan muutos delta T on 100 kilojoulea jaettuna tuolla 0,45 kilojoulua per kilogramma Celsius kertaa 20 kilogrammaa. Ja huomatkaa, että kun syötätte tätä laskimeen, niin laittakaa niin, että 100 jaettuna ja sitten sulkuihin tämä tulee. Ja sieltä tulee noin 11 celsiusastetta vastaukseksi. Viimeisenä esimerkkinä on tällainen tehtävä. Ammeessa oleva vesi jäähtyy 10 celsiusta ja tiedetään sen silloin luovuttavan ympäristönsä 1000 kilojoulea lämpöä. Kysytään, kuinka monta litraa ammeessa on vettä. Ja kuten arvaattekin jo, kirjataan aluksi ylös, mitä tiedetään. Tiedetään, että energia E on 1000 kilojoulea, ominaislämpökapasiteetti C, koska kyseessä on vesi, on 4,19 kilojoulua per kilogramma Celsius, ja lämpötilan muutos, delta T, tiedetään myös, se on 10 celsiusastetta, koska tiedetään sen veden jäähtyvän 10 celsiusastetta. Ja nyt, vaikka kysytään, että kuinka monta litraa ammeessa on vettä, niin sitä ei suoraan voi näillä tiedoilla laskea, vaan lasketaan aluksi sen vesimäärän massa. Ja sittenhän meitä helpottaa suuresti lopuksi se, että 1 kilogramma vettä on tilavuudeltaan 1 litra. Ja jälleen meillä ei ole mitään muuta kuin se lämpöenergian kaava. E on C kertaa M kertaa delta T. Ja nyt tästä pitääkin ratkaista tämä massa M. Jälleen voi auttaa sitä, että käännetään se toisinpäin. Ja nyt pitääkin jakaa, koska ratkaistaan massaa M, niin molemmat puolet pitääkin jakaa sen kertoimilla, eli tuolla C kertaa delta T. Jolloin saadaan, että sen vesimäärän massa M on se lämpöenergia E jaettuna ominaislämpökapasiteetti C kertaa lämpötilan muutos delta T. Sijoitetaan luvut paikoilleen. Lämpöenergia E oli 1000 kilojoulea. Ominaislämpökapasiteetti oli 4,19 kilojoulua per kilogramma Celsiusta ja lämpötilan muutos 10 Celsiusta. Ja täältä nätisti kilojoule vielä voi katsoa, että meneekö suureet yksiköt oikein, niin kilojoulet supistuu pois. Sitten kun täällä nämä supistuu pois nuo celsiukset ja vastaukseksi jää kilogrammoja. Tulee 23,86 kilogrammaa ja se voi pyöristää 24 kilogrammaan ja tarkalleen ottaen ei kysytty painoa, vaan kysyttiin kuinka monta litraa. No se 24 kilogrammaa on noin 24 litraa.